kuule. Saisiko niin kysyä yhden jutun? Joo. Että miksi se näytelmä, jossa me syömme lounasta, niin miksei se ole tullut koskaan ulos? No kuule, lähinnä sen takia, että niin kuin on tullut ennenkin jo sanottua, että kun minä olen sellainen lukenut ihminen, niin minä ei mielellään julkisesti esiintyisi sen näköisenä, niin kuin tässä näytelmässä tapahtuu. No mitä sitten? Olehan minä siinä näytelmässä yhtä pahan näköinen kuin sinäkin. Sä et nyt ymmärtänyt. Kato, kun mä just sanoin, että kun minä olen sentään lukenut ihminen, niin... Jaa. Kuule, ehkä tätä on liian vaikea selittää. Unohda koko juttu. Katsotaan se näytelmä. Ollaanpa minkä näköisiä hyvänsä. Kun näin hauskasti kävit ja pitkästä aikaa tavattiin, niin säännönpä hyvä ystävä ehkä tarjota sinne lounaan. No sehän sopii. Missä syödään? Minun kantapaikassa, niin se on aivan tässä lähistöllä. No hieno juttu. Poiketaanpa sinne. Okei. Okay. Kas niin, perillä ollaan. No onpas todella idyllinen paikka. On, on. No niin, jos minä tässä heti aluksi, siis hyvä ystäväni, Sari, ojentaa sulle ruokaliinan. Olepa hyvä. Kiitoksia, kiitoksia. Ja ehdotanpa tässä samalla, että jos minä saan en tarjota sinulle tämän lounaan tällä kertaa. Ei, ei, ei millään muotoa, ei. Kyllä, kyllä, ehdottomasti. Kun me pitkästä aikaa näimme, niin minä haluan ehdottomasti tarjota sinulle tämän lounaan. Okei, okay, mutta sovimme niin, että minä tarjoan sitten ensi kerralla siellä minun kantapaikassani. Sopii, sopii. No, eipä sitä muuta kuin käsiksi vaan sitä... Pöydän antimen, ole hyvä. Jotas jotakin ja aivan valmiiksi katettu. Totta kai. Ja pöperöä vaikka minkä sorttista. Ja niin kauniisti aseteltuna. Tämä on nimittäin sekatavarakaupan roskalaatikko. Ja minä pyysin johtajaa, että jos hän ystävällisesti voisi niin asetella nämä hedelmät niin tänne reunaan. Ja vihannekset tähän keskelle ja viljatuotteet enemmän niin kuin sinne reunaan, että ei tarvitse kato kaivaa siis. Aivan, tämä kattaus on todella herkullinen. Kyllä, joo. Ja sittenpäs tässä on meidän nämä veitset ja haarukat. Olepas hyvä. Kiitoksia. Tämä roskalaatikko on todella kaunis kokonaisuus ja sinulla on oikein kukkiakin tuolla reunoilla. Niin, katsopas ystäväsi, niin asia on nimittäin niin, että tämä on niin kuin sekatavarakaupan ja kukkakaupan yhteinen roskalaatikko. Ja minä pyysin, että jos he mitenkään voisivat asetella nämä kukkaset tähän ympärille ikään kuin koristeeksi. Hieno juttu. Tuollaiset kukat he antavat ikään kuin oman erikoisen lisänsä tällaisen kulinaariseen nautintoon. Näin on. Ja eipä sitten muuta kuin kiinni vaan laatikon antimiin. No niin, olepa hyvä. Kiitoksia, kiitoksia. Mm. Todella herkullista. Ja mikä kulinaarinen tuoksu. Joo, mm. Otan tuolta vähän viljatuotteita tuolta reunasta. Jaa, täällä. Jaa, kuulpas ystäväni, jos sinne mitenkään sopii, niin voitaisko tässä lounaan yhteydessä ehkä hieman keskustella työasioista samalla? Ei, ei mielellään, ei mielellään. Minä todellakaan puhu mielelläni työasioista ruokasuussa, mutta... Sitten lounaan jälkeen, jos minä saan ehdottaa, niin siirrymme tuonne alkoholiliike- ja kahvipaarin yhteisen roskalaatikon äärelle. Siellä voimme rupatella työasioista sitten kahvitilkan ja konjakin kerran. Oh. Onko sinulla todella tiedossa tollainen roskalaatikko? On. Ja sitten minä tarjoan siellä. No sopii, sopii, kuule. Tuohan on mainio löytö. Etkö todellakin siis alkoholiliikkeen ja kahvipaarin yhteinen roskalaatikko? Mm. Se on todella kuule kullanarvoinen löytö, hyvä ystävä. On se, mutta siellä on valitettavasti solmio pakko. Siihen se kaatui sitten meikäläin. Ei, ei kaatunut, ei kaatunut. Katsopas, mikä se täältä löytyy. Minä huomasin. Ah. Solmio, ja juuri sinun väreihisi. Todellakin, minun värit vielä, mainiota. Minulla on täällä itselläni oma, tosin valittu oikein sävysävyyn. Katsotaan, no niin sitten. Ehkäpä aluksi pistelemme poskeen tämän laatikollisen ja siirrymme sitten sinun laatikollisen.